K20 meillä löytyy nyt tässä. Kyllä, kallista työaikaa se. Ja tässä on taas etupuolella tarvitse. Ei. Mä aina vaikutan näin idiootille, kun mä vaan sanoin mulla ajaa. Sitten otetaan tää 2-litrainen MP2 pois. Sitten hitsataan siihen adapteripalaikka. Tuo kytkinkopan adapteri ja laitetaan siihen tuo BMW 5-vaihteinen laatikko perään. Ja laitetaan tuonne takokamat sisään ja tuonne paikalle. Joo, kyllä. Käydäänkö heittää Kimmikin jokkeen tuopa? Sieltä tuolta kylän sillalta. Huoplaa! Voidaan kuvata semmonen magneetti. Ottukoon täällä löydy. Onko kyllä kertynyt paljon paskaa? Herra, miten tuo edes on eheä enää tuo kumi? En tiedä. Luulisin, että olisi niin hapertunut, että olisi niinku... No niin, tervetuloa TPV Partsin uuteen videoon. Tässä alkaa 3. osa Typerän korjaussarjaa. Minkälainen meillä on tässä menossa, niin joo. Nyt meillä on nämä pultit saatu auki. Ne oli aika ruosteiset silloin viime jakson lopussa näkin, meni vääntörautaa poikki ja semmoista. Mutta nyt meillä olisi tarkoitus vaan nostaa moottori pois ja alkaa tutkimaan mitä se sisältä löytyy. Ei muuta kuin laitetaan timelapsi päälle ja pistää meillekin biisit soimaan, niin mukavampi tehdä. Just tuossa näette varmaan timelapsista, niin Hondan moottoritila näyttää nyt tältä, eli aika tyhjältä. Eli K20 meillä löytyy nyt tästä. Se on otettu pois ja nyt meillä seuraava homma on ottaa siitä vaihelaatikko irti. Ja siirtää moottori tuohon moottoripukkiin ja öljypohja irti ja aletaan ihmettelemään, että kuinka paljon sieltä löytyy metallia sisältä. Niin ja sen jälkeen se oli sitten tähän puolelle, eikö vaan? Niin, sitten se rempataan. Sitten otetaan tää 2-litrainen MP2 tätä pois. Sitten hitsataan siihen adapteripalaikka. Tuo kytkinkopan adapteri ja laitetaan siihen tuo BMW 5-vaihteinen laatikko perään. Ja laitetaan tuonne takokamat sisään ja tuonne paikalle. Joo, kyllä, kyllä. No ei, vitsi. No, come on. Ei tiedä, kuinka pahasti Veikka vielä masentuu tähän projektiin. Niin. Tuossa oli 2-3 pulttia aika huonolla paikalla. No joo, mutta aletaanpa katsoa tätä sitten ihmettelemään. Aletaan ihmettelemään, joo. Sun pitää kannattaa täältä tää kytki, työsylinteri pois. Otetaan tää kannake tästä pois. Rootaan. Avaa puukolla sen pahalilaatikko. Ahaa. Honda insinöörille tähän autoon liittyen. Mitä sanoo? No ei mulla oikein mitään vertauskuvaa tähän, niin ihan perus etuvedolta mulle vaikuttaa. Uskoisin, että aika moni etuveto on yhtä vittumainen. Kyllä, vähemmän moottorin kiinnikkeitä niissä. No se loppuu pitkälti siihen ikävä kyllä.
Mikä seuraavana? Se voi ottaa pulttikoneella se 17, niin kaivaa täältä jostakin. Missä se on? Mihin me se Otto laitettiin? 17. No sitähän, siis se sininen. Ei. Vaan se voima. No se on jossain. No tuossa on tuo rengasynsy. Vittu mikä vauhti. 17 000 RPM. Eniten kierroksia mitä tää Honda on ikinä nähnyt. No, Joo, tästä videosta tuli vähän semmonen timelapsikö. En mä tiedä, onko tuo niin kiinnostavaa katsoa, kun me nysvetään 3 pulttia irti tuolta, että saa tämän moottoriin. Ihmisiä on monenlaisia. Niin. Siitäkin voi jättää kommentteja, jos haluaa nähdä juuri sitä. Kuinka nyt sitä yhden ruosteisen pultin irrotusta tuolta. Niin siitä voidaan tehdä sitten special edition. mikäs? Aina tulee niin sanotut vodit näistä meidän asennuksista. Kyllä. Sitten niin... Ei kai siinä sitten muuta, kun ampua vaan noita auki. Tarvit varmaan jatkovarre. Ai muihin tarvii jatkoa. Siihen ei. Tarvii varmaan siihen. Vittu sä tänään. Tuossa. Kaikki se isku menee tuohon jatkovarteen. Aina lujia. Elää tulla. Sulle ei suorassa. Ei sitä saa suoraan, kun tässä on tämmönen vitun palikka. No. Lyhyempi. Niin, lyhyempi jatko olisi kyllä. On meillä niitä lyhyempiä. Mutta... Sanoinpa saisiko se ihan käsivoimilla alulle nämä. Peukut pystyy. Skippaa koko koneen kohta ympäri. Hyvä ottaa maata vasten tämä. Ois. Alkaa helpompaa Mutta- maata vastaan. Teepä vaikka vähän sitä koneetta paikalla. Yritän parhaan. No niin, nyt on pelit ja vei. Nyt on pelit ja pensi. Eikö sitä vaan laskia niinku? Paljon helpompi jos laskee vaan. Eikä ole. Se. Se jopa 2 sekuntia. Kyllä, kallista työaikaa säästettiin. Ei, tää on jokainen sekunti on laskutettu. Kyllä. No aika vähän kettomenetelmä. Joo, eihän nämä oo ees kiinni. Missä siellä olisi? Se on muutenkin MTX-salaliittoteoria, että vääntövarsia tarvii mihinkään. Käyttää vaan tommosia turvatekkiä, niin on. Kyllä. Vähän kyllä huonolla paikalla. Vääntövarma, mutta ei iskuvasaralle, se ei oo huonolla paikalla. Ei. Niin kato, vääntövarrelle on oma ratkaisu täällä ja sitten vielä puuttipyssylle oma ratkaisu. Kyllä. On kyllä kiinni. Eihän nämä nyt juurikaan oo. Noin, nyt ala vaan irrottaa. Mitä? Ota tuosta ainakin tuo pois ja tuo toinen pois ja... Oisit voinut ottaa vaikka pulttikoneen. Ei tarvii. Kallisarvoisia sekunteja menee tässäkin hukkaan. Niin.
Eurot vaan vilisee silmissä. Kyllä. Eikä tää vaihelaatikkosta vaan vittu tipaa irti tästä. Tipahtaa se sitten kun viimeisen pultin ottaa, mutta sitten pitää olla tässä vaan hollilla ottamassa. Kuinkahan paljon tuo painaa tää supertekninen Honda vaihelaatikko? 2 kiloa. Sekö on arvaa? Ei se nyt paljon paina. Joo, mekin on massun päältä monta punnerittu tommoseen Bemariin ja se on isompi se vaihelaatikko. Itse asiassa tää voi olla painavampi, kun tossa on tuo etuperä. Sitä mä vähän ainakin epäin. Joo, ei se nyt liikaa paina. Onhan jos samanlainen kuin tuo perä tuommoisessa E30, mikä on jostain valuuraudasta tehty, niin ei Se on painava perä. Herran jumala. Ja onnistu ajamaan itteni tänne vähän nurkkaan. Tätä vitun palikka tästä se ees. Tää kiristää, että saadaan reikävohjeesta. vitun palikka Haluatko joku ottaa tämän palikan tästä irti? Siitä se tulee. Palikka hommaa tämä. Palikka homma. Se on kokenut paljon, niin sitä pitäisi kohdella kunnioituksella tuota räikkää. Tätä räikkää. Maksoi sitä kärkkäisellä joku 5 euroa joskus 10 vuotta sitten. Vieläkin. Tai se taistelee ja Vyrtti antoi periksi. Vyrtti antoi periksi. Se oli siellä vielä. Yrtissä oli paljon hienommat hampaat kuin tuossa, kun tuossa on varmaan 3 hammasta tuossa. No super vahvistettu. Sen takia niitä on niin harvassa. Täällä on esimerkiksi. Ei ollut varaa pistää enempää hampaita. Siinä on Kiinan pojat ajatellut, että jokainen hammas on niinku, en tiedä, joku 0,1 jeniä, joka on joku niinku nanoeuro. Jeni on Japanin raha. Juan, anteeksi. Pitäis tietää. Ei tolle Eikä mukaan ollut jenit Kiinassa. Japanissa. Juan oli Kiinassa. Yhkäisempi hylsy tietenkin. Tai sitten ottaa tuolta tuo, se oli 17. Niin. Tuolta tuo ja isä sulla oli se pieni keskikokoinen räikkä tossa. Meillä on taas monta tuntia materiaalia, mutta aika vähän semmoista kontenttia. Pitäisikö heittää tää ikkunasta, niin tulisi kontentti. Ei me jaksa. Käydäänkö heittää Kiimikin jokkeen tuopata? Joo. Sieltä tuolta kylän sillalta, niin huoplaa! Joo, ja sitten voidaan kuvata semmonen, tiedätkö, magneettikalaastusvideo. Kattokaa mitä me löydettiin. Saiskohan tommosen revittyä magneetilla ylös? No jos on, mitä ne on ne niinku magneetit, millä porukka mukaan niinku seiniä kiipeä, niin semmonen pitäis olla, niin sillä jaksaa. Ei vaan Ne on ite. sähkömagneetti. Se on joku semmonen Neo jotakin. Neodymium. Veikka. Joo, Asko oli oikeassa. Neodymium, niin nehän jaksaa vaikka mitään tosta. Joo, mutta senkin pitäisi olla iso semmonen. Tai en tiedä, mä oon kyllä nähnyt aikaisemmin vahvoja semmosia. Onko? Mitään TikTokissa. Nimittäin siellä minäkin. No, tässä kun me odotetaan, että Veikka ruuvaa tuota vaihelaatikkoa irti, niin käykää ihmeessä meidän verkkosivuilla katsomassa Black Friday-tarjouksia. Siellä on kaiken näköistä. Kaikkia hienoa, hyvää. On kaikkia hienoa. Kaikkia hienoa ja vielä vähän hienompaa, vielä parempaa hintaa. Ja kaikki on klikannut pois. Parempi saa Ja nyt kun olemme yksin täällä. Parempi saa editoitua tuo valmiiksi ennen kuin loppuu. Joo, tää tulee... Perjantaina. Joo, tän viikon perjantaina kyllä. En kyllä tiedä mitä siihen mennessä saa editoida. No ei tässä oo paljon editoitavaa. Ei. Tän viikon perjantaina kyllä. En kyllä tiedä mitä siihen mennessä saa editoida. No ei tässä oo paljon editoitavaa. Ei. Se on kyllä aivan totta. Se on kyllä aivan totta. Ei tarvitse sensuroida tällä kertaa. Ei, ne onnistu niin hyvin, että... Mikä tämä paskaa? Onko se semmonen pienempi? Joo. Tuo on semmonen pultti. Se on pultti. Mikäs paska tää? No se on pultti. Onko täällä enää muuta kuin nuo 2 pulttia ja sitten ota nuo 10 milliset nyt ekana tästä pois.
Tää on 10 millinen näköjään. Täällä on tämmönen kurkistus, eikö on siellä 20? Kurkistusluukku vaihelaatikossa sisään. Tai itse asiassa kytkinkopa sisään, anteeksi. Oon ottanut mallia naisten vessasta, että on kurkistopeot siellä. Se on 10 millinen. Enkä myöskään kannata, että rakentaa kurkistusrakoja semmoisiin paikkoihin. Minkälaisiin paikkoihin? Joo, mun ainakin lempipaikka on Raksilan uimahalli, se pukuhuone siellä. Onko se sarjakakkai? Suuri ja kuuluisa. Suuria pökeleitä ainakin. Joo, mä oon ihan semmonen suuri julkis täällä Oulun alueella. Aina tällä on porttikieltä uimaa. Niin, se on siellä on semmonen ilmoitustaulu, älä päästä tätä henkilöä. Sä tarvit jatkovarressa sillä ylhäällä se toinen. Se on semmonen vittu paska. Ja piipataan. Onpa kyllä kertynyt paskaa. Mikä on? Onpa kyllä kertynyt paljon paskaa. Herra, miten tuo edes on eheä enää tuo kumi? En tiedä. Luulisin, että olisi niin hapertunut, että olisi niinku lakannut halkeelle. Onko se alkanut halkeelle? Ei näytä ainakaan. No, pitää vähän puhistaa. Eiköpä sen Eikö lyön vetoa kyllä, että kun tämä ottaa pois, niin ei oo hirveästi muotoa muuttamassa, kun on jo pakotettu tossa asennossa olemaan niin perkeleen kauan. Tuohon niille. Tämä. Tämähän on oikein pehmona. Eikö tätä tulee öljyä tuossa? Mistä? Eikö joku lähtee irti nyt? Joo, ei sieltä mitään öljyä tuu kytkinkopasta. Ainakaan toivottavasti. Se on pikkusen vuoto ollut. On märkä kytkin. Eikö tähänhän me tehdään semmonen laippa tuohon ja tohon semmonen pahi. Mikä ois sit? Sitten siinä on varmaan... Sillä ehdolla, että asennamme EGRn tähän. Miksi me EGR laittaisimme? Että voi syöttää moottorille se omaa paskaa. Onko bensa-autossa? Eihän niissä EGR. Ei onneksi. Joku päivä tulee olemaan. Mutta se kyllä selitettiin mulle aika hyvin silleen, että se on niinku ihmisen laittais putken tonne perseeseen, joka menee suuhun ja silleen pakottaa niinku elämään. Kyllä. Missäs mun iskuvasara? Iskuvasara. Niin vielä yksi taas tommonen skämmittää noita työkaluvalmistajat tykkää tehdä, että se on yksi räikkä mitä tarvii, se on keskikokoinen ja Niin ja sillä saa kaiken auki. niin kunhan vaan. Jos ei sillä saa auki, niin ei tarvi saa. Eikö se Jeremy Clarkson joskus sanonut, että ainoa työkalu mitä tarvii on vasara? Räikkä ja vasara. Me ollaan vähän niinku edistytty siitä eteenpäin. Oo, meillä on vähän paskempia kuin Jeremy Clarkson, me tarvitaan räikkä. Sehän aukaisee hampailla. Mä en tiedä, kyllä se ainakin jotenkin sai sähköisen kaasun korjattua vasaralla mä kuuntelin. Niin, se oli kyllä hyvä. Ja se oli homma, kun se oli se Afrikan spesiaali, siellä oli joku 528 farmari. Siitä se just korjasi vasaralla. Niin hakkaamalla pakosarjaa niin sai, että... Eikä ilmasuodatinta. Niin ilmasuudetti ja pakosarjaa. Ne sanoo silleen, että sitäkin se hakkas siinä. Täällä toisella puolella on vielä samanlainen tossa. Aika yhtä juttua noin. Oh. Ja se on viimeinen, sitten pitäisi lähteä looda irti. Haluatko joku vielä kiinni siitä aina Totta kai. Nyt on kyllä voimamies. Sano sitten, kun se on silleen niinku suurin piirtein irti. Niin Missä se on? Tossa. Ahaa. Sun pitää pitää sitä toisella kädellä sitä. Niin just tuolla. No ihan vasurilla onnistu tää vasarointi. Jotenkin kun se ei ole suorassa siellä ollenkaan. Osku. No, Haittaako sua jos tuo pösönrekkari näkyy tuolla ei haittaa. taustalla? On täällä vielä pulttikin. Hyvä uutinen. Se on hyvä uutinen. Täällä ei oo enää. Veikalla kyllä tuo jäniksen nopeus hallussa. Oh.
Täältä sua pitää ottaa tämmönen tukirauta helvettiin, että niin suopi tuo. Niin, kun täällä on vielä startti kiinni, niin startilla se on nyt vielä Siis pyssyy. on pelkällä startilla. Joo. Hele. Eikö on täällä vissiin yksi tommonen ei-startilla? No, Eikä ei oo. No, startti on tuosta. Joo, tuo rauta. Tosta tuo 10 millinen ekana pois. Sitten olisiko siellä 13? no, jää, tämä lähti yhden. Ota se hylsy irti ja näppää se maahan. Näistä se menee hukkaan. Eikä menee. Elää tuolla. Sä tuohon suuntaan. Niin se meni. Tänne kahvi sisällä. Niin raajat. Ei pysty taistamaan. Älä imuusarjaa. Tossahan tuossa on. Se lähtee varmaan niin sormilla. Mä en nyt varma, että onko täällä. Ootapa hetki. No. Ja sitäkään korotettakaan nostetakaan niin korkealle kuin mahdollista ja siellä vasta koetaan vastaan pois. Se oli mukavampi tossa korkealla niin ottaa nuo pultit. No joo, puoleksi odotin vaan, että oikeesti niinku sitä koppi-ideaa meinasin. Hop! Niin tälleen vaan ottaa jaloilla vastaan, niin kyllä se Sitten tämä startti on vielä jostakin kiinni, niin se on varmaan tuolta. Sanoppa mulle, miten sä tuon startin vaihdat silleen, että kone on kiinni. Varmaan huonosti. Vai, yksinkertaisesti. Sitä ei vaihda. Jos on katsojissa yhtään Hondan merkkiasentajaa, jotka on tämmöstä laitteella, niin ne voi sanoa. Onko se, että apurunko pitää ottaa pois tai jotakin, että mahtuu tuonne edes? Missä se on se nyt se? Veikalla varmaan se hylsy. Onko muuten aikaisemmin päässyt vaihtaa KK-laakereita? En oo vaihtanutkin. Kokemus. Uusi kokemus. Uusia aluevaltauksia. Siis joo, tuonnehan varmasti saa työkalu sillä, kun tuo kone on kiinni. No kyllä tänne itse asiassa varmaan saa purkaa kaiken tuon keulan tuosta. Silloinhan tää kone tälleen niinku siinä tuo. Ei kun... Ja tässä on taas etupuolella tartti. Siis editoitua pois. Ei. Mä aina vaikutan näihin idiootilta näissä videoissa, kun mä vaan sanon ennen kuin mä ajattelen. Boostataan oikein sun ääntä tuossa. Sitten tehdään tähän semmonen haluatko miljonääriksi kysymys. Startit saa vaihdettua kun... Miksi mä aina vaan sanon niin typeriä asioita? Ja taas ajattelin, että joo, Citicassahan se oli sillä koneen takana, niin se on tässäkin, vaikka se imusarja on tulossa. Eikö imusarja Citicassakin koneessa? Se on siinä takana. Onko? Miksi sinä on tehnyt takapäin? Eikö niin onkin jo, totta. Suurimmassa osassa autoissa on pakosarja tuossa etupuolella. Olet aivan oikeassa. No minkä takia Hondasta tehnyt tälle? Onko typeriä? Niin, mä luulen kanssa. Tai sitten ne vaan on ollut emoja, että ne haluaa olla erilaisia. No miksi se on parempi olla pakosarja ei se? No ei se varmaan olekaan, mutta se on vaan se käytäntö. En tiedä mitä hyötyä tai haittaa siitä on. En oo kokki. Tuommoisessa epämäärässä on kuskin puolella. Mutta jos menis poikittain nuo Bemaarin sisälle, niin Niin se kummalla... ees. Jos mietit vaihdelaatikon, missä se on. Ne käännät sen tuolle samalla tavalla kuin tässä.
Bemari alkaa tekemään etuvetoja. Ne tekee. Kakossarjalla ne näkyy. Herran jumala. Jotain. Ei tuo ollut tyhmää, mä en vaan tiennyt. Luuletko, että mä seuraan jotain kakossarjaa, paitsi M-kakosta, mutta... Se on takaapita. No kyllä mä selitin. Siinä on se Kakossarja Grand Tourer, mikäli ei se joku mini-farmari. Niin. Se on kirjaimellisesti niinku Renault-modus, mutta Bemari. Minkälainen se? No siis se on niinku semmonen pieni tila-auto. Mä haluaisin kyllä Renault-modukseen teille. Se on ollut se mun unelma pikkupojasta asti. Toivottavasti sä joskus semmoisen. Mä mietin, että voisi olla sitä Renault Trafic. Ai niin se ei oo Mä mietin Skeniikki. Eikö Citroen Picasso? Renault Trafic ei kyllä takaauto, niin semmoista. Kyllä se hiosa pitää olla. Mitä jos ostat vaan Citroenin Panzeri vaan? No ne semmosen teki maailman 101 aikaan. Niin. Eikö se ole Renault muutenkin? Se oli Renault FT17 se panssarivaunu. Hitto. Joo, veikan jos ei kannata alkaa panssarivaunusta näyttää. Missä se on se tuussa?